Joo. Tervetuloa, mikä päivä tänään on? Onko? Tänään on 7. päivä, 6. päivää Joo, heinäkuuta. joo. Toisin kuin Maria laittoi ihan väärin tuon. Siellä oli 8. päivä, mutta tänään on oikeasti 6. päivä heinäkuuta. Ja kello on, se on jo vähän yli 8. Aika tuollainen, kun mä katson ikkunasta ulos, en ole käynyt tänään vielä ulkona, mutta vähän tuollaiselta tuuliselta näyttää. Onko siellä Tänään sama? satoi Helsingissä. Joo. On satanut. Kyllä mä luulen, ehkä täälläkin on satanut, mutta onko nyt? No, nyt ulkona myös sataa. Ajaa, joo. Minusta, joo, joo. Pieni joo. sateen. Täällä tuulee vähän, mutta on ihan ok. Mut joo, siellä mulla oli siellä kaksi sanaa, eli mitä sä teet tahallasi? Mitä teet tahallasi? Ja sitten siellä oli toinen, että mitä sä teet vahingossa. Niin. Nämä on ehkä sellaisia, että niitä käytetään enemmän jossain, että jotakin käy, jotakin sattuu, että hei, miksi sä rikoit mun kahvinkeittimen? Niin mitä sä tällaisessa vastaisit? Miksi? Voiko olla, hän tekee sitä tahallansa? Niin, Tahallaan. Joo, tai sano negatiivisesti, että no en mä. Voisiko olla, jos hän vihainen? Miksi se on vihainen? No niin, joo, voit sä sanoa, joo, että koska miksi sä olit niin vihainen mulle? Joo, tai sinä, onko se tämmöinen riikkoi sille se pöytällä liian kovalla äänellä, tai hän haluaisi jotakin huomiota tai jotakin. Joo, okei, okay, joo. Mä tein sen tahallani. Koska olen vihainen. Joo, niin vihainen. Mutta minä en voi sanoa sinulle, sillä minä purkaan. Minä laitoin mun vihaani tähän kuppiin. Joo, joo. Siin. Sä voit sanoa, että mä purin mun, joo, purin mun vihan. Tunteeni, joo. Joo, purin tunteeni siihen. Joo. Keittimiä. Joo, okei. No silloin sä voit sanoa kyllä näin. Oletko sä joskus rikkonut jotain tahallasi oikeasti? No varmasti pitkässä aika en muista. Voisi olla. Nyt täällä, koska minä olen harjoitellut mielen rauhaa. Se on mun tavoitteeni. Mutta minä voin kuvitella, että minä voisin tehdä jotain sellaista. Joo, ei ehkä enää, mutta se olisi mahdollista jossakin tilanteessa. Tämä on nyt ehkä sellainen, kun tämä on fraasi, niin vaikka muuten näitä ei käytetä kovin paljon näitä omistusliitteitä, niin tässä kyllä tarvii. Että jos sä sanot, että no mä tein sen tahallani, tai ei, mä en tarkoittanut mitään pahaa, mä en tehnyt sitä tahallani, niin silloin sä tarvit tänne nämä päätteet, nisi. Mites toi menee, jos on tahallani, tahallasi, tahallaan, tahallamme? Entäs te? Joo, tahallanne. Joo, ja sitten jos on he? Tahallaan. Joo, se on tahallaan, tai sitten silloin variantti tahallansa. Tahallansa. On jotain sellaisia sanoja, niin kuin itse, ja toinen, ja sitten nämä fraasit tahallaan, tai, niin ne vaatii ton possessiivisuffiksin tai omistusliitteen sinne perään. Mitäs muuta voisi olla? No sä voit ehkä kysyä, miksi mä kirjoitan ihan mitä sattuu tuonne YouTubeen. Miksi on väärä päivämäärä, ja kysy multa jotakin siitä. Oh,
teetkö sinä tahallasi, kuin laitot aikaa väärin? Joo, laitatko sinä tahallasi? Siinä. Tai vahingossa, pitääkö sanoa. Ei, minä tiedän, se voi vahingossa sinä laita, varmasti vahingossa. Mutta siitä kysyy ikään. Joo. Vahingossa vain. Niin. Mikä ero siinä on, jos sä kysyt tällä tavalla, että laitoit sä vahingossa väärän ajan tai laitoitko sä tahallasi väärän ajan? Joo, se on kertoo sus. Joo, se kertoo sinusta jotakin. Joo, koska ikä, jos minä vähän vihainen, minä vähän valitin sitä, miksi sinä niin. Noin. Minä niin. Epäilen sitä, sitä minä saan joo. Vähän lasiin. Joo, silloin. Mitä minä ymmärrän sinua, sitä sen vähän. Niin, niin. Joo. Kyllä, että silloin, jos mä kysyn sulta, että no hei, laitoit sä vahingossa vaikka auton väärään parkkiin, laitoit sä auton mun parkkipaikalle vahingossa, niin silloin mä olen ystävällinen, en joo. Ole vihainen. Mutta jos mä sanoin, että no hei, laitoit sä ihan tahallas ton väärään paikkaan, niin silloin heti mun emootio on erilainen ja se kysymys on erilainen. Joo. Joo. Siinä on eroa. Kyllä. Mä tein sen tahallani, koska olin niin vihainen. No, muistatko? Koska olit niin kiireinen. Olit. Kyllä, joo. Mä voin sanoa, että no en tehnyt sitä tahallani. En tehnyt sitä tahallani. Mulla oli vain 1 minuutti aikaa ja yritin nopeasti tehdä. Ja se aina, tiedätkö mitä? Se kostautuu. Niin, se kostautuu. Millä? Se kostautuu aina. Se kostautuu. Joo, ei ole hyvä idea tehdä liian nopeasti asioita, koska ne menevät aina, menee pieleen. Menee pieleen, joo. No, oletko sä tehnyt joskus... Tämä on aina jollain tavalla vähän negatiivista, eli sä olet tehnyt jotain pahaa. Niin muistatko, milloin viimeksi olet tehnyt jotain tahallasi, jotain ikävää tahallasi? On nyt on paha paikka. Eikä minä ole harjoitunut tätä läsnäoloa. Sillä vain älä tässä hetkessä. Sitä en suunnitteli etukäteen. Sen vuoksi minä en muista, mitä minä olen tahallasi. Varmasti pitää miettiä. Jotakin ikä sinä voi antaa mulle jotakin vinkin, sitä minä muistin. Mitä tahallani. Varmaan minä teen työtä, tai varmasti jos minä pitää muistaa ulkoa. Tämä on semmoinen, meni setiin ulkoa. Sitten minun, tietysti minun pitää tehdä tahallani. Joo. Mitähän mä olisin tehnyt? Sitten voi olla niinku semmoinen, että tarkoituksella. Ootko sä kuullut sellaista? Joo, tarkoituksella, aivan. Joo. Tarkoituksella, niin tää on ehkä helpompi. Yes. Joo. Koska sitten se voi liittyä joku työjuttu. Nyt en muista kans. Mutta joku, mä sanoin just tänään jostakin, että se oli varmaan joku kalenterimerkintä tai joku, että miksi mä en lähettänyt mun kollegalle myös CC-viestinä myös sitä, niin mä sanoin, että mä tein sen ihan tarkoituksella, koska en halunnut käyttää sinun aikaa. Mutta hän oli vähän vihainen siitä, hän olisi halunnut tehdä jotakin. Tai hän olisi halunnut, että minä jaan sen tiedon, mutta mä tein sen tarkoituksella, en jakanut viestiä. Joo, tai sitten minä voin tarkoituksella lohtuttaa jotakuta. Joo, voi ehkä. Joo. Voin auttaa jotakuta tarkoituksella. Voisiko tarkoituksella? Tai se mulla on se jotakin, minä haluan jotakin häneltä, jos minä auttaa, onko se tarkoita siitä? Joo, sitten se ehkä olisi, että jos sulla on, tiedätkö mikä on taka-ajatus?
Joo, taka-ajatus, okei, okay, tarkoituksella. Niin se olisi ehkä sitten silleen, että sulla on joku taka-ajatus, että sä vaikka autat jotain ihmistä, mutta sä ajattelet, että ehkä ensi viikolla mä voin sitten lainata hänen autoa tai jotakin. Et sulla on joku niin kuin ekstra ajatus siinä, kun sä teet jotakin, niin se on ehkä sellainen, mitä se voi olla. Mutta yleisesti minusta ihmisen luonteessa on sellainen, tehdään asioita tarkoituksella. Joo, kyllä. Aika usein. Joo. Ja sitten toinen, oletko kuullut harkitusti? Joo. Se on vähän sama. Mm. Harkitusti. Mä tein tämän harkitusti tai harkiten. Eli mä ajattelin ensin ja tein vasta sitten. Mm. Kiinan sanunnan mukaan, sen tosi kuuluisa sanunnan mukaan. Kaikki maailma, taivaan alla, ihmiset liikevät hyötyvyyden vuoksi. Mm-hmm. Ja kaikki tulee hyötyvyyden vuoksi ja menee hyötyvyyden vuoksi. Mm-hmm. Muuten ihminen ei mene eikä tule. Sitä pitää myytää, pitää osteita tai myytää. Kaikki on jotakin hyötyllisyyden vuoksi ihminen tekee. Joo. Kaikki maailma, tai onko se niin kuin koko maailma taivaan alla? Taivaan alla kaikki liikkuu hyötyvuoksi. Okei, joo. Koko maailma taivaan alla liikkuu hyödyn vuoksi. Mä mietin, että onko siihen joku suomalainen versio, eli koko taivaan alla koko maailma. No ehkä, mä en ainakaan ole kuullut, että suomeksi olisi ihan samanlaista. Jos joku, joka katsoo videoa, tietää, niin kirjoittaa tuohon alle. Mut tämän voi hyvin ymmärtää tästä, mutta en keksi, onko suomalaista vastinetta. Se alkuperäinen sanota, se menee hyötyvuoksi, tulee hyötyvuoksi. Menee ja tulee. Se miksi muuten hän ei mene? Hän ei tule. Joku toinen ei tule, joo. Hän ei mene. Joo. Sitten ei tule tämmöinen kansankäyttiä. Sinne kaikki liikkuu jo hyötyvuoksi. Joo, eli se on niinku se maailman tavallaan, toimii. Miten maailma toimii. Joo. Ja jieni jaan, se pitää liikkua. Muuten, jos minä en halua sinulta mitään, sinä ei halua minulta mitään. Sinä me ei ole kansankäyttiä. Joo. Kyllä, joo, eli siinä on niin kuin tavallaan se balanssi on siinä, joo, että kaikki liikkuu. Suomeksi on tällainen, kun ei ole ilmaisia lounaita. Eli kukaan ei tarjoa sinulle lounasta ilman, että hänellä on jotakin ajatusta siinä, että hän haluaa jollain tavalla hyötyä sinusta. Mutta se ei ole ihan sama, mutta se on vähän sinne päin. Okei. Okay. Joo. No entäs... oletko sä joskus tehnyt vahingossa jotakin, tai muistatko milloin olet tehnyt vahingossa jotakin, mitä et olisi halunnut tehdä? Sitä vaikka kuinka paljon. Okei. Okay. No kerro yksi esimerkki. Yksi esimerkki. Minä suoraan kävelen ihan ikkuna vastaan. Joo. Minä ajattelen sen liikaa oviksi. Joo. Ikkunaa päin. Joo, ikkuna päin. Joo. Se on niin siisti ikkuna, sillä me ajatellaan ovi. Joo. Se oli puhdas ikkuna, se sä et nähnyt. Se on vähäaski, semmoinen ikkuna. Joo. Vähäaski, joo. Sille minä ajattelen. Joo. Olitko sä ajatuksissasi? Joo. Tää on myös vähän samankaltaisia fraaseja. Eli tuossa on toi, mä olin niin ajatuksissani, olin, tai sitten voi sanoa, että mietteissäni, ja sitten vahingossa kävelin ikkunaa päin. Mulla on myös joskus, mä asuin, kuinka kauan, 25 vuotta ainakin asuin Lahdessa, ja mä olen tosi huono, mulla ei ole päässä minkäänlaista navigaattoria, en löydä mihinkään, on tosi vaikea löytää paikkoja, ja mä muistan,
mä olin varmaan 10 vuotta kävellyt tai 15 vuotta joka päivä töihin samaa tietä pitkin ja olin juuri ajatuksissani ja ihan vahingossa eksyin. Kävelin jonnekin ja en muistanut yhtään missä olen. Se on ihan, mulle käy tosi usein sillä tavalla, kun mä yritän navigoida jonnekin. Mä olen ajatuksissani ja sitten en yhtään ajattele, mihin menen. Mutta joskus, kun esimerkiksi kun minä heitin outo avaimen roskiin, mä ajattelin siellä heitä, se on vain sitten se vahingossa. Silloin minulla ei ollut ajatusta. Joo. Se vain meni ohi. Joo. Joo, just tällaisia sattuu tosi usein, että voi olla joku, mitä sä teet, ja sulla ei ole mitään suunnitelmaa, vaan sä vaan teet jotakin, ja se menee väärään paikkaan. Joo. Ja sitten tietysti, jos unohtaa asioita, niin se on vähän eri asia, kuin että sä teet vahingossa jotakin. Mitäs muita voisi olla toi vahingossa tarkoituksella? Onko sä kuullut sellaisen kuin tieten tahtoen? Sekin on niinku sama tarkoituksella, että mä tieten tahtoin, minä tiesin ja minä halusin tieten tahtoen tein tämän, eli teen jotakin asioita. Tiedän mitä teen, vahingossa en tiedä. Joo, olisiko tässä ollut muutama esimerkki meille? Mutta voisiko olla, kun ihminen ei tarkoituksilla, mutta vain semmoinen intohimola, onko semmoinen sanonta? Hän vain niin innoissaan. Eikä mitään tarkoituksella, mutta kuitenkin hän jo innoksessa tai jotakin. Hän vain jatkaa ja jatkaa sitä, mitä hän tekee. Joo, se voi, joo, ehkä joku tuollainen innostuksissaan tai näitä tällaisia samantyyppisiä. Tämä on niinku jonkun emotion sisällä. Ehkä tuttu on semmoinen kuin huolissaan. Tai sitten voi olla suruissaan. Joku ihminen on jonkun tunteen vallassa. En ole kuullut intohimoissaan. No ehkä se voisi olla jossain kirjallisuudessa voisi olla. Mutta toi ei ole ehkä tavallinen, mutta toi innostuksissaan voi olla, että hän oli niin, tai innoissaan myös. Hän oli niin innoissaan, että sitten teki vahingossa jotakin tai innoissaan jotakin. Voisiko hän tekee hulutensa? Hulluuksissaan voisi olla. Hulluuksissaan. Tämä on hullu. Joo. Tai sitten no sit jos se on niinku raakastuneena, niin sit se on vaan tommonen normaali raakastuneena, väsyneenä. Mut hulluuksissaan. Tai sit on väsyksissään. Väsyksissään hän meni nukkumaan ja nukahti heti. Hän oli niin väsynyt. Tai huolissaan. Joo, hirmu hyviä esimerkkejä. Myös sellainen voimaton muuteessa, ei sellainen viattu muuteessa. Vain olla sellainen kuin hän on. Tai tämä viattu muuteessa. Kyllä, viattomuuksissa, joo. Voi sanoa viattomuuksissaan, eli hän oli niin viaton, että hän ei ymmärtänyt, mitä tapahtui. Ja sitten hän teki tämän tyhmän jutun. Viattomuuksissaan hän ei tiennyt, että se on niin vakava rikos vaikka. Ja sitten toi, jos on voimattomana hän vaipui syvään uneen heti, kun hän tuli kotiin. Siinä on monta tällaista, ei niin tavallista fraasia, mutta hirmu hyviä niitä voi käyttää. Mennäänkö me sitten vähän keskustelemaan
Lämmin. Näistä nettiliittymistä. Me voidaan hypätä tuonne hetken kuluttua tuonne. Siellä on muutamia mielipiteitä ja siellä on varmaan tilanteita, mutta ehkä puhutaan vähän näistä nettiliittymistä ensin. Kuinka monta sulla on? Onko sulla? Miten nettiliittymä? Onko semmoinen Microsoft tai eikö se yksi neti? No, mulla on esimerkiksi puhelimessa yksi, sit mulla on työpuhelimessa yksi. Okei. Okay. Ja sit mulla on mulla on opiskelija-asunto, niin täällä on taloyhtiön netti. Joo. Täällä okay. on taloyhtiön netti, niin mulla on oikeastaan nyt tällä hetkellä kolme. Joo. Mulla on kaksi sitä. Okei. Joo. Onko sulla joku kriteeri, millä perusteella sä valitset ne? Onko sulla aina sama operaattori vai? Eikö se valmis, kun minä ostin sille koneen? Se oli jo valmis siellä. Minä vain käytän sitä. En minä tiedä mitään sen netiliitin. Joo, että ne vaan tulee. Joo. Eli sä et mitenkään testaa niitä tai valitse, vaan sä otat sen, mikä Joo. on. Yksi hyvä sana on saatavilla. Mitä vain toimii, minä vain käytän niin. sitä. Joo. Joo. No miksi? Niin sanoitko, että sulla on kaksi? Joo. Kännykässä okay. ja sitten koneessa. Joo. Miksi et pärjää yhdellä? Eikö se kännykässä ole kännykä? Kone on kone. Tietokone on tietokone. Niin. Mutta tietokoneella sä voisit jakaa kännykän okay. netin tietokoneelle. En minä tiedä mutta... vielä. Ei osaa käyttää. Joo, eli on helpompi. Joo. Helpompi. Kun on molemmissa. Tyttöni osaa ja sitten he laitoi minun tämä kännykä, tämä WhatsApp. Joo. Joo, sitten se tieto koneeseen. Minä ajattelin sitä. Minä WhatsApp web. Joo. Joo, mutta se on ihan hyvä, koska jos on huono kännykkä, ei, sitä ei ole kiva käyttää WhatsAppia kännykässä, niin sitten tosi nopeasti pystyy käyttämään WhatsApp-webissä, jos sen laittaa tietokoneelle. Mä itse tykkään käyttää tietokoneella WhatsAppia. Okay. Mulla on hyvä kännykä ehkä sen vuoksi, mutta esimerkiksi kun sinä lähti mulle tämän linkki, tunne linkki kännykää viestinä. Sitten minun pitää siirtää sitten sen koneelle. Sitten minä pyysin sinulta. Voisiko sä voit laittaa mulle sähköpostia, jos joskus tarvii, niin mä voin. Joo, mutta... mä yritin etsiä sun sähköpostia, niin en löytänyt. Mutta minä kopii. Joo. Sitä se linkki, sitten minä tämä sähköposti, kännykässä on myös sähköposti. Joo. Minä avaan sitä. Joo. Sä popsasit sen. Joo. Joo. No, jos joskus on huono netti tai ei ole nettiä, niin miten sä pärjäät? Ei ole kokenut sitä vielä. Ei ole kohtanut sitä. Onko se täällä, kun täällä heti aina on sähkö, jos on sähkö, täällä on netti. Ja kännykässä aina on netti, eikö niin? Joo, yleensä. Joo. Joo, kyllä se on kiinalaisen sitten, onko se suomalainen sivu. Suomalaiset sivut eivät saa avautua. Joo. Sivuja. Ei saa avautua. Joo, onko Kiinassa edelleen WhatsApp kielletty? Se voi avata, mutta se pitää ostaa tietyn sellainen, onko se jotakin muuta tai jotakin. Sille voi avata, joo. Joo. Meillä oli joskus, kun oli opiskelijaryhmiä Kiinassa, niin meillä oli WeChat käytössä siellä ja WhatsApp ei toiminut ollenkaan. Se oli vähän hankalaa, kun osa opiskelijoista halusi käyttää WhatsAppia ja osa halusi käyttää WeChatia ja sitten täytyy kahteen paikkaan aina laittaa tiedot.
Mutta no watch niin kuin WeChat taas toimii Suomessa hyvin. Niin, se toimii tosi hyvin, joo. Mutta se ei ole kauhean yleinen täällä. Joo, ei ole yleinen. Mutta myös hankalaa oli, kun YouTube-videot eivät toimineet. Et se on varmaan, onko vielä sama? YouTube siellä ei toimi ollenkaan. Joo. Mitä ihmiset käyttää siellä? Siellä on kiinalainen YouTube. Kiinalainen YouTube. Joo. Niin taisi olla. Mä en muista enää, kun siitä on vähän aikaa. Joo. No, sulla on varmaan sitten aika onnellinen tilanne. Sulla on ollut nopea netti yleensä. Mutta jos netti on hidas, niin miten se vaikuttaa sun elämään? Ei. Ihan riittävä netti. Minusta ei vaikuta niin paljon. Mm. Mm. Kännykästä helposti pääsee. Minusta ei tarvitse. Mm. Neiti, onko neiti? Minä ei työskentele netissä, mutta kuitenkin minä kirjoitan. Se on se Word-ohjelma. Se voi lautua koska vaan. Joo. Eli sulla on varmaan, mulla on joskus vaikeuksia, kun mä olen mökillä. Ja nytkin maanantaina mulla oli oppitunti siellä, niin oli sateinen päivä ja siellä on vain aurinkopaneeli. Niin ei tullut tarpeeksi aurinkoa, niin mun oli pakko ajaa kotiin Turkuun, että netti on tarpeeksi nopea. Siellä ei ollut tarpeeksi nopeutta sateen aikaan. No, jos sulla on ihan kokonaan vapaa-aikaa, tai sä olet vaikka Kiinassa, tai sä olet kotona, tai sitten jos sä olet töissä, niin käytätkö sä nettiä eri tavalla eri tilanteissa? Ihan sama. Katsoo YouTubesta videoita. Mm. Joo, eli samat jutut. Ohjelma. Joo. Samalla tavalla. Joo, okei. Okay. Työssä en vielä tiedä. Minä olen se itsenäinen työ. Joo. Niin, ja se voi olla, että sun työ on sen tyyppinen, että sä et siinä tarvitse nettiä niin paljon. Mä tarvitsen paljon. Joo. No entäs netti, kun sä olet kuluttaja, sä olet henkilö, joka ostaa tavaroita kaupoista, niin onko se, että sä voit tilata paljon asioita netistä, onko se muuttanut sun kulutustapoja, sun kulutustottumuksia? Kyllä varsinkin Kiinassa kaikki toimii vain se kännykässä. Mm. Sitten minä voin tilata vaikka ruokaa heti. Mm. Se on niin helppo, puolessa tunnissa ruokaa tuli kotiin. Joo. Mm. Niin helppoa. Entä Suomessa? Suomessa minusta se vie aikaa. Kuitenkin vähän vaikea. Joo. Ja halvalla Suomessa ikä vähän, en minä tiedä, mutta tytöille kyllä tilasin ruokaa netistä. Joo. Mä myös oikeastaan silloin, kun mä asuin mun lapsen kanssa vielä yhdessä, niin me tilattiin aika usein ruokaa netin kautta, esimerkiksi Resk. Mm. Tai sitten oli joku. No joo, me tilattiin aika usein ruokaa, mutta kun mä olen yksin, niin en mä viitsi itselleni tilata. Se... Ja nykyään minä asun täällä ihan retilehdellä 2 minuuttia kävelymatkaa. Joo, silloin ei tarvitse. Ei tarvitse, joo. Joo, se vähän riippuu elämäntilanteestakin, mutta aika nopeasti kyllä tulee. 10 minuutissa voi tulla ruokaa ja joskus se on ihan halpaa ainakin, jos tuolta Reskiltä tilaa, niin ei ole kallista. 5 euroa voi olla joku susia tai jotakin. Okay. No, mitä sä ajattelet? Tämä on laaja kysymys, tämä viimeinen, mutta miten sun mielestä ihmisten käytös on muuttunut sen jälkeen, kun enemmän on tullut internet-tietoverkkoja, tietoa ja kaikki palvelut, kun on saatavilla netin kautta? Niin... Minusta ihmiset muuttuvatko laiskaiksi, koska kaikki mukavuuteensa ja kaikki helppouteensa.
tarvitsisi, kun tehdään enää mitään, kun se ihminen vain makaa kotona. Tunnet sä tällaisia ihmisiä? Itse. Joo. Mutta se on ihan totta, että se vaikuttaa siihen, että sä pystyt hoitamaan kaikki asiat ilman, että sä liikut. Niin ehkä, tunnetko sellaisen sanonnan, että tilaisuus tekee varkaan? Varkaa, eikö se, joka on varastaa jotakin? Kyllä, joo. Tilaisuus tekee varkaan. Eli kun on tilaisuus, kun on mahdollisuus, siellä on joku, vaikka siellä on 1 000 000 euroa rahaa pöydällä ja sä olet keskellä Saharan autiomaata ja sä tiedät, että kukaan ei ole siellä tai ei näe, niin sitten sinusta tulee varas, sitten sinä otat sen rahan sieltä, koska sulla on hyvä tilaisuus, niin se on se, tämä on abstrakti sanonta siinä mielessä, että jos sulle on mahdollista se, että sä tilaat kaiken ruoan vaikka kotiin tai sitten siivous, automaatti-imuri, robotti-imuri siivoaa, sun ei tarvitse enää siivota ja kaikki tapahtuu automaattisesti, niin tilaisuus tekee varkaan, sinä laiskistut, minä laiskistun, se on tilaisuus tekee varkaan. Oliko huono selitys? Vaikka lapsi osaa tehdä. Minusta se tilaisuus tekee varkaa, vaikka lapsille voisi olla myös. Eikin? Se tarkoittaa ihmisyydestä. Niin, kyllä. Se, että jos sulla on mahdollisuus johonkin, niin silloin usein sitten toimii sillä tavalla. Mut hypätään tästä nyt vähän. Täällä on mielipiteitä ja sitten täällä on kertomista. Onko tässä joku kiinnostava kysymys? Minä en käytä niin paljon nettiasioita. Joo, no ehkä me otetaan täältä viimeisestä sitten joku. Eli tässä on nyt muutama mielipideasia. Ja vaikka et käyttäisi paljon, niin voi olla mielipide näistä. Onko saavutettava tuttu sana? Joo, sitä voi saada. Joo, on helppo saada, helppo käyttää. Ja toi A-kohta on sellainen, että julkiset palvelut tosi paljon tällä hetkellä. Mä esimerkiksi mun vanhat vanhemmat, he ovat yli 80 vuotta, niin heillä on tosi vaikea päästä aina Kantaan katsomaan tietoja. Laboratoriotulokset tulevat vain sinne. Sitten voi olla jotakin, no melkein kaikki asiat, juuri ajanvaraukset ja muut ovat netissä. Ja ne on kyllä tosi vaikeita monelle aika vanhalle ihmiselle. Ja esimerkiksi mun äiti ei oikein näe hyvin, niin se on ihan hurjan vaikeita. Mitä sä ajattelet näistä julkisista palveluista? Miten ne pitäisi järjestää? Tietysti pitäisi olla saavutettavampia. Se myös riippuu ihmisistä. Mutta, Mitä sä itse ajattelet? Palveluita pitäisi miten tehdä. Se on jossain julkista. Niin, jos julkiset palvelut, sitten se pitää helposti saada. Kaikille ihmisille, riippumatta siitä, ovatko he taitavia netin käyttäjiä. No miten se tehdään? Eikö se on se viranomaisten tekeminen? Voisiko me tehdä jotakin? Pitäisikö meidän tehdä protesti? Me voi antaa mielipiteen. Kommentoida. Me voi ehdottaa, jota miten tehdään.
Joo, kyllä ne, siis onhan se tosi hyvä, että ihminen voi tehdä paljon asioita verkon kautta, mutta pitäisi aina olla vaihtoehto. Mm. Mutta nykyään enää niitä papereita ei oikein ole helposti. Ja olen huomannut, että aika usein puhelin on kuumana, kun täytyy auttaa. Ja on se, kuitenkin meille tulee paljon ihmisiä eri kulttuureista myös. Ei ole tapana, että ihan kaikki on internetissä. No entäs nettilääkäri? Oletko sä käynyt nettilääkärillä? En ole käynyt. Onko se nettilääkäri? Voisi olla myös tämmöinen neuvoja tai tämmöinen Wikipedia. Onko se kaikki voi sanoa sen lääkäriksi, jos on siellä lääkäri mielipiteitä, lääkäri neuvoja, lääkäri. Joo. Lääkäri. Onko se ollut kuitenkin, onko se ollut joku tällainen terveystalo tai Mehiläinen, joku sellainen, että sä oot sinne niinku rekisteröitynyt sisälle? Joo, nyt terveystalo. Minä, juuri tänään minä rekisteröin siihen. Joo. Terveystalo. Joo. Siellä voi olla, niinku se, mä en ole ihan varma, en muista, onko siellä semmoinen nimi kuin terveysneuvoja, mutta mä luulen, että siellä, jos sä olet Mehiläinen tai terveystalo, niin siellä on sairaanhoitaja, joka neuvoo. Joo. Niin kyllä se varmaan on että jos sä olet rekisteröitynyt, niin se on ihan virallinen. Mutta se ei ole lääkäri, vaan se on sitten nettihoitaja. Joo. Mut sitten, entäs koronan aikana, oliko sulla lääkärin vastaanotto internetissä? En ole käynyt lääkärissä minusta. Okay. Joo, ihan fyysisesti. Hammaslääkäri, kyllä kävi. Joo, joo, sitä on vaikea hoitaa internetissä. Joo. Pakko mennä fyysisesti paikalle. Joo. Mä itse tykkään tosi paljon tuosta chattilääkäristä. Et se on ainakin, jos joku, joka katsoo tätä, niin jos on työterveys, niin tosi monessa työterveyspalvelussa on chattilääkäri. Ja jos tarvitsee uusia resepti tai sä tiedät, mikä sulla on, niin helposti sä, tai on flunssa, tarvitset lääkärin todistuksen, niin no, en ole ihan varma, koska mä en normaalisti sairasta, niin en muista, olenko koskaan pyytänyt chattilääkäriltä, mutta reseptejä ainakin olen saanut. Mm. Onko se halvempi kuin käytti? Käyttiä halvempi. En ole varma. Okay. Voi olla vähän halve. En ole kyllä varma. Mm. Mutta ainakin, mitä mä kirjoitin lääkärin vastaanottoja? Miksi mä kirjoitin vastaanottoja? Ne pitäisi olla vastaanotto. Mutta joo, lääkärin vastaanotto tai chattilääkäri. Mulla oli joskus semmoinen. Niin ja sitten siellä on puhelinlääkäri, valinta, vaihtoehto ja sitten siellä on myöskin webkameralla, että sulla on kameran kautta, niin siinä pystyy jo vähän enemmän näyttämään ja antamaan ohjeita. Joo. Musta se on ihan ok, mutta sitten tietysti jos on laboratoriatutkimuksia, niin sitten täytyy mennä paikan päälle. Mitä vaaroja on nettiasioinnissa? Voisi olla huijaus. En tiedä. Ei ole käytänyt nettiasioitiin. On helppoa minusta. Enemmän hyötyllistä kuin vaarallista. Mutta jos on joku, jos jolla kula on vihollinen tai joku huijaus, juuri haluaa ikään huijata tätä ihmistä. Sitten ikään saa jotakin nettiasioinnissa. Joo, joo, kyllä. Mulla on kyllä kokemuksia myöskin siitä, että erityisesti jostain Facebookin kautta saattaa tulla joku, mikähän se oli joskus vähän aikaa sitten, joku ihminen, hän oli varastanut mun yhden ystävän identiteetin ja sitten hän tuli chatin kautta, ehdotti mulle kaikenlaisia asioita. Hän kertoi, että hän on jotakin jossakin pelissä nyt voittanut
se oli joku iso määrä rahaa ja sitten hän sanoi, että lähetä sinun pankkitilin numero ja sitten mä sanoin, että miksi mä lähettäisin, ja sitten hän halusi seuraavaksi mun pankkikortin sen koodinumeron. Mä sanoin, no, miksi mä sen sulle lähettäisin, että ethän sä sillä mitään teet. Sitten joka tapauksessa siitä tunnisti siitä tekstistä, että se ei ole, ei ole tämän mun ystävä, ja sitten siitä se profiili kiellettiin jossain vaiheessa, mutta mun Facebooki, mitä profiili Facebooki, mitä tämä tili myös monta kertaa minulle varoitettu, tuli varoitus siitä, että joku pesi mun Facebooki jostain muusta paikasta. Siis, jossa minä ei ole käynyt usein, Siten, joo, mutta minä ajattelin, pitääkö vaihtaa Facebookiin, mutta kuitenkin minusta mulla ei ole paljon mitä asiaa. Minä ei ole mitä paljon mitä, joo, minusta vaikka hän tekisi noin, mutta hän ei saa mitään, koska mulla ei ole mitään niin läheisiä. Joo. Hän voi sinne kautta. Joo, ei siinä varmaan ole muuta, mutta että hän sitten tietysti voi sinun nimissäsi lähettää jotakin viestiä tai tehdä asioita sinun roolissa. Niin, mutta meidän lehistemme on oma ryhmä. Joo. Ja minne Facebookiin sinne ihan. Niin. Joo. Kyllä, joo. Mutta on siellä tietysti, mä luulen, että aika useat kaupat ovat, ainakin ne yrittävät olla tosi turvallisia, mutta onhan siellä totta kai, siellä on vaaroja. Ja ehkä minusta se, mikä on kaikista ikävintä, mistä mä en tykkää yhtään, että jos siellä on joku tällainen trajali, että saat 10 päivää ilmaiseksi, ja sitten sen jälkeen joka kuukausi alkaa mennä se maksu, niin se pitää, että jos ottaa tällaisen trialin, niin sit pitää aina muistaa lopettaa se, koska sitten ei enää muista, että mikä tili se oikein oli. Joo. Ja sitten toinen asia, minä opin netistä, on se, että minä en halua enää hyötyä ajatuksen asiassa. Aikaisemmin, mikä minä haluan jotakin, sillä minä helposti menin siihen ansaan, se huijari ansaan. Nykyään minä en halua mitään. Sen vaikka kuinka, minä haluan mitään, sillä minua ei vahingoita. Joo, mä olen tosi väsynyt myöskin, että mä tietysti firman takia tosi paljon käytän nettiä ja on monta profiilia, mutta mä en jaksa enkä mä kerkee, en ehdi lukea enää, enkä en normaalisti, vaikka olisi joskus kiva lähettää jotakin, että mitä mä olen tehnyt omassa elämässä, niin vähän huonosti hoidan nykyään. Että sitten on melkein vain työasioita, mitä teen siellä, ja yritän välttää myös nettiasiointia, jos mahdollista. Mutta yleensä se houkutelee, se pienillä. Pienillä jotakin ansaa, pienillä, koska ihminen haluaa. Joo. Sillä on pitemmällä. Pieniä houkutuksia. Joo, pieniä houkutuksia. Sä käytät sanaa ansa, se on ihan hyvä sana siinä. Sellaisia, mitkä houkuttelee sinua, ja sitten sinä joudut sinne ansaan. Joo. Kerron minä kauan sitten, niin olisi lojeni jo sama kuin muut uskoi niin helposti. Ja sitten se sille sanoi, että minä voitin jotakin, minä kuinka miljoonista yksin minä voitan. Ja minä oikeasti soitin sille. Ja sitten lopin, että minun pitää lähteä jotakin. Minun pitää lähteä maksaa jotakin ensin, sitten minä saasin jotakin rahaa. Joo. Sitten minun pitää saada jotakin, onko se kaveri auta minua tai jotakin. Minä soitin kaverille. Kaveri sanoi, se on huijaus, miten sinä voi uskoa siihen? Minä sanoin, minä se tuntuu niin totelliselta, minä voitin. Niin, se oli hyvä huijaus. Joo, se tuntui tosi hassulta, niin tyhmältä. Joo, mulla taas nämä mun vanhat vanhemmat, iäkkäät vanhemmat, niin mun
Mä luulen, että se on tapahtunut, koska mä selvitin ja mä tein siitä myöskin kuluttajan suojan valituksen, niin mä luulen, että siinä on tapahtunut niin, että joku on soittanut äidille ja äiti on ehkä sanonut joo ja sitten hänelle alkoi tulla sukkia. Alkoi tulla joka kuukausi sukkia ja alkoi tulla laskuja. Mm. Ja hän ei yhtään tiennyt, mistä ne sukat tulevat. Ja sitten yhden kerran he yrittivät maksaa sitä laskua, mutta siinä oli joku viitenumero tai joku oli väärin. Ja sitten äiti oli huolissaan siitä, että he haluaisivat maksaa. Ja sitten tuli vielä lisää laskuja, mutta ei tullut enää sukkia. Sitten mä aloin selvittelemään sitä ja se asia sitten varmaan yksi vuosi mulla meni, kun mä soitin tosi monta kertaa kuluttajan suojaan ja tein valituksen siitä ja soitin puheluita ja selvitimme, että mikä firma se oli. Ja se oli joku ei-suomalainen firma, joka myy vanhuksille sukkia, mutta heidän myyntiprosessi oli jotenkin outo, koska sieltä ei rekisteristä löytynyt mitään tietoja. Okei. Okay. Minä kerran ostin jotain. Minä silloin onko semmoinen vammaisten jotakin semmoinen yrityksistä jotakin semmoinen. Minä koska mitä hyvä, mä sympaattisin ajatuksen ala. Minä ostin. Mutta sinne toinen, se tuli uudestaan, minun pitää ostaa. Sitten minä sanoin, minä enää se ensimmäinen sitä kertaa. Joo. Mä kirjoitin tolleen, että mä sympatiseerasin, tai mä tunsin sympatiaa. Tunsin sympatiaa ja halusin, niin. Ja sinne tuli lisää. Joka tuli lisää. Minä en tarvitsi sitä. Minä vain silloin vain halusin maksaa. Joo. Nämä on juuri sellaisia. Ja siihen se perustuu varmasti, että ne tekevät paljon rahaa edelleen, vaikka ihmiset ovat tosi väsyneitä. Mä normaalisti... Mitä sä sanot, jos sä et halua ostaa? Mikä sun repliikki on? Yleensä minä sanon valitettavasti nyt tällä hetkellä. Mulla on tosi huono taloudellinen tilanne. Minä en pysty ostamaan. Se on lupu siihen. Muuten he yritän vielä ikään. Joo. Kertoo, miksi sinun kannattaa tätä, miten sinä voi autata, miten se paljon syitä. Joo, kyllä. Jos mulla sanoo, että mulla ei ole rahaa, yksinkertaisesti mulla ei ole työtä, mulla ei ole rahaa, sinne loppuu. Joo, sitten se loppuu. Joo, ja yksi, mitä mä sanon aika usein, että, mä laitan tuon vähän pienemmäksi. Mä sanon, että anteeksi, mutta mä en koskaan osta puhelimen kautta, mutta ole hyvä, lähetä mulle sähköpostilla. Tämä, niin mä tutkin ja tutustun rauhassa, niin se on myös ollut aika tehokas. Sitten he eivät enää jatka sitä puhelua, ei koskaan normaalisti tule myöskään sähköpostia, mutta sanon, että mä olen päättänyt, että mä en tilaa puhelimen kautta, mä haluan tutustua rauhassa, voisitko lähettää sähköpostin? Se on auttanut. No me ollaan puhuttu tuosta hyödyistä ja onko se turhaa vai ei. Siinä on paljon hyötyä ja netin käytössä on paljon turhaa myöskin. Toi e-kohta viimeinen, niin onko eroa Kiinan ja Suomen nettiasioinnissa? Kumpi? Sä sanoit jo, että Kiinassa esimerkiksi ruoan tilaaminen on tosi nopeaa. Mitä muita eroja on? Nykyään kyllä Kiina on kehittynyt valtavasti, se on uskomattomasti. Uskomattomasti sillä juuri se netti, tämmöinen tekniikka, menee niin hurjalla tavalla. Esimerkiksi menee sitten se like, asukas, menee, joo, se ei vain suoraan se naama näytä se kameralla. Tai menee sitten metro, sitten vain näytä naamaa. Joo, se pääsee sisään. Mutta kännykkä tietysti pitää osaa, mutta ei tarvitse mitään, ihan semmoinen naama suoraan. Se on tosi kätevää, kun ei enää tarvitse muistaa mitään salasanoja, että se on biometrinen tunnistus. Se tunnistaa kasvot tai se voi tunnistaa jonkun sormen tai jotakin, niin se on aika kiva. Puhelimessakin ei tarvitse muistaa enää tunnuslukuja aina.
Joo, ja sitten taisi maksaa, jos kaupassa maksamassa. Sitten joo. Ei näytä naamaa. Ei tarvitsisi joo. Muista ulkoa, mitä sala sanoo tai mitä. Joo. Mä kirjoitan vaikka näin, että maksaminen onnistuu vain naamaa näyttämällä. Suomessakin pikkuhiljaa, mutta Kiinassa on paljon pidemmällä. Joo. Niin, joo. Tuleeko sulle mieleen joku muu esimerkki vielä, mikä on eri tavalla Suomessa tai Kiinassa? Mä en muista nyt. En keitä sen tavallinen ihme, tavallisille ihmisille ikään. Tavallisia asioita. Joo. Niin, mutta kyllä mä ajattelen, että toi biometrinen tunnistaminen, kaikki sellainen, mikä, niin sehän lisää sitä saavutettavuutta. Ja jos ihminen ei esimerkiksi osaa hyvin lukea tai kirjoittaa, niin kuitenkin hänellä on pääsy, vaikka nyt sitten näihin julkisiin palveluihin, niin onhan se, siinä on paljon hyvää silloin. Joo, okei. Okay. Mä luulen, että me saatiin vähän keskusteltiin myös siitä, että mitä me tehdään vahingossa ja tahalla. Niin. Ja sitten pikkusen noista nettiliittymistä. Onko sulla jotain toiveita ensi viikolle? Mistä sä haluaisit keskustella? Tietää, mistä vaan sinä voi päätä, jos sulla on jotakin materiaa. Joo, kyllä mulla on. Mulla on paljon, mutta nyt ihan kaikille, jotka katsoo video, niin jos teillä on jotain teematoiveita, niin voi ehdottaa. Meillä on pääteema on nyt ihminen ja lähipiiri on tällä viikolla ja ensi viikolla. Eli jos jotain tällaisia inhimillisiä teemoja ihmiseen ja lähiympäristöön liittyviä toiveita on, niin voi kertoa. Joo, se jännä, kun minä katson tämän teeman, mistä kertoo, mistä. Se ei tuli mieleen mitään, ei tullut mieleen mitään. Mutta kun nyt taas sun kanssa käytiin läpi, se on paljon aikaa, niin paljon asioita tuli tullut. Niin tulee, joo. Ja sun kanssa on tosi kiva keskustella, sieltä tulee semmoisia uusia asioita, mitä sitten taas jos on liian valmis paketti, niin sitten niitä semmoisia rönsyjä ei tule ollenkaan. Joo. Jännä. Okei, hyvä. Mut hei, kiitos paljon ja oikein hyvää viikonloppua. Joo, ja samoin, kiitos. Hyvää yötä. Okei, moikka. Moi. Hei. Thank you.